Moikka ja tervetuloa opettelemaan värejä. Sininen. Mustikka on sininen. Vaalean sininen. Farkut ovat vaalean siniset. Ruskea. Käpy on ruskea. Harmaa. Hiiri on harmaa. Punainen. Tomaatti on punainen. Vaaleanpunainen. Kukka on vaaleanpunainen. Beige. Sohva on beige. Musta. Biljardipallo on musta. Valkoinen. Lumiukko on valkoinen. Oranssi. Kurpitsa on oranssi. Violetti. Luumu on violetti. Vihreä. Lehti on vihreä. Vaalean vihreä. Lime on vaalean vihreä. Keltainen. Tipu on keltainen. Kiitos kun katsoit videoni Opetellaan värejä. Muistathan liittyä kanavan tilaajaksi. Moikka!